Tervehdys YouTube! Aiveen sulakejakoblokki. Tutkitaan vähän millainen se on. Seuraavaksi. No niin, eli mulla on tässä aive 54-24 jakoblokki. Ja katsotaan vähän, mä oon nyt tässä yhden paketin avannut. Avaa nyt. Ja siellä on siis tämän kaltainen kikkare. Minkä takia mä tykkään AIV:stä on se, että kaikki on vaan niin pirun laadukkaan olosia. Tää on tämmönen muovinen, varmaan ABS-muovia, mustaa ABS-muovia tää pohja. Ja tässä on vähän tämmönen smoky screen, tämmönen näkee suurin piirtein vähän läpitte, mutta ei ihan liikaa. Sitten siinä on hieno logo päällä. Simppeli, tyylikäs, ei mitään krumeluuksia, ei mitään ledejä, yms. Tosi näppärän kätevän oloinen. Toisessa päässä on 2 54 sisääntuloa, plus siellä on holkit, johon sä saat 20-25 neliöistä piuha. Sama juttu löytyy toisessa päässä. Katsotaan oikeastaan. Kyllä, siellä ne holkit on. Täytyy oikein kaksi kertaa katsoa, että ne holkit on siellä. Okei, avataan boksi. Eli boksin sisältä löytyy tämän kaltainen kapistus. No, mikä tässä on ideana? Jos sulla on vahvistin, jossa on tupla sisääntulo, eli Digital Designs M4 esimerkiksi, ja sä ajattelet, että sä lyöt 54-iset johdot siihen. Sä lyöt tänne 2 54-iset piuhaa, sit sä laitat siihen 2 200 amperi sulaketta, koska 54 piuhalle 200 amperi sulake on juuri oikea valinta. Sen jälkeen sä vedät tästä molempiin plussiin, niin sä saat yhdellä sulakepesällä nätisti 2 sulaketta semmoiseen vahvistimeen, mihin menee 2 plussaa. Tai sitten jos sulla on 2 vahvistinta, aina parempi. Sä saat tähän 2 piuhaa akulta, jonka sä haarotat 2. Tässä on hyvä, isokokoiset blokit. Tää on varmistuttu siitä, että se virta oikeasti siirtyy. Ja koska tää on iso yksi blokki täällä toisella puolella, niin se tarkoittaa silloin sitä, eli sä saat tähän asti 2 kertaa 54 kaapeleja, eli 104 kaapeleja tulee tähän, jonka jälkeen sulakkeen jälkeen ne on vasta tästä, vaikka lyhyet vedot vahvistimelle, niin saat tosi näppärästi, nätisti sulakkeet sinne sun päätteellesi. Nämä on kaikki tosi jämäkästi hyvin kiinni täällä. Tää on tosi jäykkä, täältä saa ruuveilla kiinni, sen saa kiinni johonkin pohjaan, kiinni ja sitten ei muuta kuin kansi päälle, omaiset on nähnyt. Simppeli, hieno tuote. Ehdottomasti tikkaan näistä. Mulla on tässä toinenkin aiveen sulakejakorasiablokki. Tsekataan sitä seuraavaksi. Mutta tää kyseinen on 250 sisää, 250 ulos tai 220 sisää, 220 ulos. Siinä oli aiveen sulakejakoboksi. Tykkäs, dislike, jos et tykkänyt ja kommentoi, onko sulla jo aiveen tuotteita. Mä itse tikkaan näistä ihan sikana, mä voisin enempää näitä kehua. Turhat krumeluukset pois, toimiva hyvä setti. Siitä me tikkaa. Yes. Ja me mennään sitten seuraavaan videoon. Se on morjesta.